kuopiolainen Ville kuvasi kuultaja Puijon tornia. Kuvasta tuli viraalihitti. Ensin MTV:n web teki kuvasta superlatiiveja tihkuvan jutun, ja sen jutun nappasi ja plagioi Ilta-Sanomat. Ilta-Sanomien puffijutun kommenttipalsta läähätti kuvan upeutta ja ihmeellisyyttä niin, että toimittajan kuola valui USB-kytkimen pistokkeesta näppikselleni. Kuvassa on siis kuu ja torni, mutta paskamainen tosiasia on, että Ville teki kuvan kahdesta otoksesta Photoshopissa. Näet tässä mailienvaihdon osan. MTV kertoo tämän asian kierrellen niin, että sitä on vaikea tajuta, siis sitä, että kuva on manipulaatio, mutta ISL:llä plagiaattijutussaan totuuden kokonaan. Tiedon manipulaatiosta laitoin Ilta-Sanomien kommenttipalstalle jutun alapuolelle. Kuten aina, keljun totuuden noustessa kommenteissa esiin, ei Ilta-Sanomat julkaise sitä. Kirjoitin mailin MTV:n toimittajalle, joka suutahti kritiikistä ja alkoi inistä, että väitin häntä valehtelijaksi, vaikka sanoin, että kuva valehtelee. Toimittaja alkoi maalittaa. Tänään sama henkilö teki aiheesta jatkojutun ja otti yhteyttä asiantuntijaan eli Ursassa toimivaan amatöörikuvaajaan ja kuvan hehkutus jatkui. Tässä on suomalaisen name dropping, rakenteellisen korruption ikävä puoli. Ville saa tästä lisää valokuvausduunia ja kaksi toimittajaa auttaa siinä feikkijutulla feikkikuvasta. Näin alkavat valokuvaajien urat tänä päivänä tässä maassa. Mitä tästä opin? Olen 25 vuotta koettanut oikaista vastaavia tai pahempia asioita, jotka liittyvät valokuvaukseen. Ihan turhaan. Mutta vihat olen saanut niskaani yrittäessäni kertoa, mikä on totta ja mikä ei. No, on täällä vielä seurauksiakin. On syytä tajuta, keitä persut tarkoittavat valtamediaa. Sehän on Ilta-Sanomat, Iltalehti, MTV ja Seiskalehti. Niitä he lukevat ja niiden uutisointia perkaavat. Ikävä kyllä persujen käsitys roskalehdistöstä on osittain aiheellinen. Mainitsemani mediat oikaisevat ja rajusti sittenkin hömppäjuttujen yhteydessä. Tuo oikaiseminen ei toki tapahdu esimerkiksi poliittisissa tai maailmanluokan asioissa, missä persut sen väittävät tapahtuvan. Oikaiseminen ja liioittelu tapahtuu merkityksettömissä trivialijutussa, kuten tämä kuujuttu. Mutta ei sitä pitäisi tehdä sielläkään. Feikki on äärioikeistorasisteille feikki, oli se missä tahansa kohdassa mediaa. Auta armias, kun luet heidän perussuomalainen lehteään. Se suorastaan valuskeidaa, ja siitä lehdestä seuraavassa vloggauksessani.